niin kuin tavallaan pronssiesineiden niin kuin aikaa. Siis sille. Kyllä se on niin kuin ihan oma lukunsa se 80-luku. Ja se sitten edelleen tavallaan siis se, että sä muovailet niin kuin saveen, siitä otat muotin ja valaamme sen nimenomaan just, että kaikki on niin kuin omaehtoista. Että näin. No sitten kun siirrytään vähän 90-luvulla, niin siinä ruvetaankin, no niin tietenkin kun menetimme sen valimotilan niin sanotusti just siinä vaiheessa, niin kuin 90-luvun heti alussa, tai oliko 90 tasan, niin tavallaan sitten tuli se, että niin kuin nyt tarvitsee sitten ammattivalimon tukea ja toteuttamista. Ja myös siinä vaiheessa sitten alkoi nämä keinot muovailla, niin kuin muuttua. Tuli tämä, että käytti kipsiä ja käytti polyuretaania. Ja, että tuli semmoinen joku niin kuin irrottautuminen siitä tietystä kaavasta tehdä teos, veistos, kolmiulotteinen teos. Että niin, mutta sitten no joo, 90-luku mentiin näin, koko 90-luku näissä merkeissä, että mutta sitten jotakin 2000 se oli, kun alkoi niin kuin tuntua, että mä olen niin kuin jotenkin jumissa, tai mulle ei riitänyt nämä keinot, että niin silloin sitä alkoi sitten hakeutua ja alkoi katsella ympärillensä niin sanotusti paljon enempi siis sille, että mitä mä kaipaan, että mä voisin tehdä sen yhden ajatuksen ja näin ja kaikki, että rupesi tutkimaan tuolla luonnossa asioita siis sillä tavalla. Ainahan siellä on tutkinut, mutta siis tavallaan nyt siinä siis sillä tavalla, että kun mä tarttisin materiaalia siihen ja siihen tavallaan, että tiesi jotakin siis silleen, että mihin sitä hakisi. No joo, niin silloin alkoi löytyä sitten tämä tuohi. Tuohi, ja sillä tavalla, että se oli valmiina siinä luonnossa, siis sillä tavalla, että mä pystyin käyttämään sitä, että mä en ruvennut sitä muokkaamaan, vaan mä käytin semmosenaan sitä, niin tuolla liikkuessani siellä silloisen niin kuin paikkamme tuolla Kitkäjärven rannalla, kun vaaroilla liikun, niin kulin ja erityisesti hakkuu aukeilla kulin, josta ne ensimmäiset tärkeät tuohielementit löytyivät. Se, että miten mä niin kuin jatkan, että tuohi sinällänsä ei ole niin kuin sellainen itseisarvoinen materiaali. Ja mä lähdin sitten etsimään kumppani materiaalia sille tuohelle. Ja sitten kun oli mielessä jotakin niin kuin semmoisia teemoja näin, niin siinä vaiheessa sitten tuli musta tyllikangaskuvioihin ja nailon, musta nailon. Tavallaan, että mä siirryin sitten niin kuin hakemaan sitä mustan valoa siis tavallaan, että ja löysin sitten näiden materiaalien kumppanuuden, vahvan kumppanuuden, että ja edelleen tavallaan sieltä niin kuin löytyy asioita, että se voi sanoa, että se on niin kuin tällä hetkellä mulle semmoinen niin kuin tuohi nailon musta tylli, niin on niinku tavallaan samanveroinen kuin aikoina oli savimuovailu, siis että savi, että se on mulla semmoisessa kuitenkin semmoinen, siinä on moneen asian pohja. mutta sanotaan nyt sitten, että tässä 2010 about, niin on yhä enemmässä määrin aina niinku toteuttaa niin kuin itseänsä installaation keino. Eli tavallaan ne asiat niin kuin löytyy pikkuhiljaa ja tai sanotaan ne materiaalit, se joku ajatus on mielessä, mutta materiaalit löytyy pikkuhiljaa ja tulee jotakin oivalluksia, lumoutuu jostakin asiasta, jolloin tietää, että se nyt
se kantaa mua tässä näin. Ja että, mutta 2010-luku ja tähän päivään asti, niin ne on niin kuin installaatiota, kyllä täytyy näin sanoa. Et sillä tavalla installaatiot, että niihin niin kuin tulee mukaan niin kuin kymmenien vuosien takaisia osasia. Jotta, niin, että ne installaatiot kasvaa tai niistä poistuu jotakin ja tota, jos ne on esillä, niin muuttavat muotoaan, jos ne on useamman kerran esillä, niin osa niin kuin materiaalista pääsee enää seuraavaan kertaan esille. Että semmoista on mun työskentely nykyään. Että, ja sitten, että niitä tekee niin kuin vuosikausia, että ne valmistuu vasta vuosien myötä. Että hyvin hidasta työskentelyä nykyään, sanotaan nyt viimeinen 15 vuotta. Niin. Mutta sehän siinä nyt on että tota, kun sitä vaan, se mikä itsellä on tärkeintä, niin on se, että sä oot matkalla niin kuin, tavallaan, että et sä edes tiedä välttämättä sitä päämäärää, mihin sä oot menossa. Eikä se ole niin kiinnostavaakaan. Se matkalla olo on kiinnostavaa. Että tota, josta lähtee niitä polkuja, niin kymmeniin suuntiin ja sitten sitä on niin kuin eksyksissä, kun on jo lähtenyt sivupolulle ja sitä on ihan hukassa sitten, että ai miten mä tänne jouduin. Että tota, ja sitten täytyy miettiä niitä hetkinen, että minkä takia mä lähdin tänne polulle ja mitä mä haikaan. Että on löytänyt sitten niin uusia asioita, että ne taas vie eteenpäin. Että sitä on välillä niin kuin täysin solmussa, mutta semmoista se on. Semmoista se on ollut. Mutta kyllä ne valmistuu nuo teokset aina silloin tällöin. Kyllä ne, niin kuin nytkin, niillä on selkeä päämäärä, kun on näyttely tulossa. Niin. Sitä kohti. Että tota. Sitten voi, kyllä sitä voi jossakin vaiheessa sanoa, että joo, että se on nyt valmis. Ainakin sen hetken. Mm. Ja ehkä se on myös armollisuutta sitten itselle ja siihen omaan tekemiseen, että voi myös välillä sitten ajatella, että se on nyt tämän hetken valmis. Niin, nimenomaan. Mm. Nimenomaan. Että, mutta kyllä kaikki altistuu niin kuin muutoksille. Kaikki on alttina muutoksille. Että nykyään niin kuin, tietenkin se on varmaan tämä ikä ja jotakin ympyrähän sitä niin kuin sulkee. Se on niin kuin tässä iässä se on niin kuin ihan selvä, mutta tota, että se niin kuin sitten ajatellaan jotakin kovia materiaaleja, valettua pronssia, jolla on kuitenkin jo ikää sitten niin kuin aika paljon näin, niin yhtä lailla se on niin kuin alttiina sitten uudelleen muokkaukselle. Jolloin siinä tapahtuu koko ajan sitten semmoista häviämistä ja sekin on ihan luonnollista. Kaikki muuttuu ja pikkuhiljaa häviää. Lapsuuspohja on täällä näin, niin onhan se on niin kuin mielen maisema tavallaan. Se lakeus. Lakeus, että näkee niin kuin, tavallaan siis kysymys siitä, että näkee kauas. Nykyään ei oikein Limingan lakeuksillakaan näe niin kuin aikoinaan näki Seitsemän kirkkoa siellä. Niin tota, mutta niin, ja sitten se, että tarve niin kuin hakeutua niin kuin sitten tavallaan niin kuin vastaavaan niin kuin maisematyyppiin, niin kuin tosiaan siis joku Islanti ja näin, jossa sä näet kauas. Rakkaalla Koillismaalla, Kitkarannalla, niin paljon kuin pitää parjata tietenkin hakkuualueita, mutta mä aikana hakeuduin hakkuualueelle, että mä näen kauas ja sieltä aina löytyi sitten eri tavalla asioita kuin tiheässä metsässä, joka tietenkin sekin on niin kuin niin ihana asia, että
Et maisema on aina sitä, missä sä oot. Se on siis sulle kumppani. Se voi olla mitä tahansa. Se on ystävä, toveri, se on rakastettu. Ja se on vasto- ja myötäkäymisissä kyllä. Sato tai paisto, niin se on siinä. Sä oot kiinni maisemassa. Mikä se sitten onkaan? Sehän voi olla kaupunkin miljöökin, sitten puhutaan miljöistä, mutta siis se maisema niin kuin tavallaan, kun sä oot sen kumppani ja sä havainnoit sitä, sä reagoit siihen, niin se antaa sulle hirveän paljon, se opastaa sua. Sehän opastaa sua, se antaa neuvoja, se antaa inspiraatiota, se tuo ajatuksia. Että kyllä se tarjoaa sulle koko ajan jotakin sitten, kun sä oot siinä siis sillä tavalla kiinni, että sä huomioit sen. Että sä et elä vaan menemään, vaan niin kun sä havainnoit, mitä sun ympärillä tapahtuu siinä tilassa. Niin sehän tarjoaa sulle valtavasti vaan koko ajan, että semmoista kumppanuutta. Ja ääni, puhumattakaan sitten äänimaailmasta, kuulumista, niin mutta kyllä mä niinku koen, että se niinku, sun pitää niinku havainnoida. Sun pitää olla kaveri sen kanssa, kumppani sen kanssa. Havainnoi sitä, elää yhteiselämää sillä tavalla, että sieltä tarjotaan sulle sitten niinku kaikkia asioita sitten, niin.